Tässä kuuluu nyt Bremerin ääni takana tuosta videolta. Ja nämä on katu Pariisissa. Itävaltalaista muotia, niin avaino vieressä, no joo, on paikka. Ja sitten on kai se tuollakin, toi kylän vaikuttaa enempi suomalaiselta rannalta, mikä korkea talo onkohan, se on Meilahti tuolla takana. Siihen aikaan paljon muita korkeita taloilta vuonna 1962 ollut, ja tämä on jostain Taivalahdelta varmaan otettu tämä kuva sitten. Ja tuossa oli tämä toinen pariisilaismuoti. Sitten on erikoinen tämä Salon Ika Helsinki 58, en tiedä missä on ollut, mutta tämä Salongin omistaja kuulema, sen verran muistan, oli kauhean ryysi siinä taksi, että oli aluksi vihainen, kun tuommoinen luutamies siihen saatiin kuvaa, mutta Bremer hän tietenkin otti, kun se siinä oli kohdalla, ja aivan fantastinen kuvahan tuon. Ja tämä on jostain sieltä, voisi sanoa lainausmerkeissä Kalevan kadulta tai jostain, siellä oli kummitädille, niin Alma Mannisen vuoristolla muotiliike, joka oli aikanaan erittäin hieno, joka hän oli ostanut Eli Eriksson Oy-nimisen liikkeen, jossa oli silmään tekeviä paljon, kunnes sitten tämä vanhuus tuli ja liiketoimet sen kuin huononi koko ajan ja lopulta loppuivat. Muistan siellä olleen pikkupoikana, niin oli hauska, kun siellä oli semmoinen kellari, jossa, tai mistä mielestä, niin se oli kellari, mentiin luukusta ja siellä oli kaiken maailman muotinukkeja ja muita, ja pihalla sitten oli muistaakseni isä ja sitten alla, niin se isän serkku, niin Almalla oli aina ehkä vähän tarjottavaa, että kai ne siellä ulkona sitten vähän napsi jotain. Ihan asiallisesti kuitenkin, mutta niin, että pikkupoika kai kovin paljon siinä ressaantunut. Ehkä ei ollenkaan. Ja tässä alapuolella on Bremerin kertoman mukaan kuva. Tämä on otettu päätoimittaja Aato Serkku ja me naisetleille Manneke Hellevi Keko Helsingissä 62. No nyt tästä on vaikea sanoa, mutta onhan tuo ihan selvästi satamalla tuolta Etelä-Satamasta tai jostain, jossa nämä laituriluukut on. Ja tarina on se, että Bremer ei oikein saanut mitään sitten, kun siihen kunnolla varmaan voisin kuvitella, ei nyt kertonut, mutta pukua näkymään. Ja silloin tämä Aato Serkon tumma, tuommoinen tyylikäs arki, puku, pusero, mikä lienee, niin valtavan hienon taustan hän antoi tolle mannekiinille, ja otan tuosta nyt lähempääkä ja sen enempää tästä nyt sitten. Käännän tuohon, mitä Bremeriä kerrotaan. Bremer itse asiassa kertoo noista kuvista, että ne on kaikki tehty diginä, koska ei mitenkään ollut mahdollisuutta hänellä elää pimiötouhussa ja poikakin auttoi, mutta hyville papereille ja hyville. Tässä on Bremer. Ja sopi hyvin tähän. Ne kysyivät minulta kerran, että minulla oli jotain muotiasiakkaita, jotain muotihuoneita Helsingissä Salonkia. Ja kysyivät, jos minä olen kiinnostunut siitä, että minä sanoin, että voidaan minä yrittää. Eihän minä tiesin, että minä en hallitse ainakaan ateljeekuvausta, että minä sanoin, että siinä tapauksessa minä kuvan. Kun minä sitten neuvottelin heidän kanssaan, minä otan teidän aatte tuossa. Annettiin kadulle ja kuvan siellä, koska mä olin nähnyt kans mun edeltä ja ulkomaalaisen, joka kuvasi samalla tavalla, että ei tää mun oma idea ollut. Mut se oli ensimmäinen idea, eikä Suomessa, että joku teki sinne. Ja ne oli aika kauhistuneena, koska ne firmat, joille mä kuvasin, ne oli semmoset potkutyyrys, semmoset, kun suomalaiset Diorit ja sen tyyppiset niin tämmöiset ompelimot ja ne vähän omistaja oli kaulissaan, että
hatun nakas ja hienon mannekinin sukkaan. Mutta sitten kun yksi täytti, niin sitten toiset tuli perään. Sittenhän tämä sanoi, missä hän oli tämmöinen naiset veti. Ja nekin rupesi tekemään minua niin muotikuojana. Ei ainoastaan, mutta silloin tällöin. Ja sitten kun ne muotit, kun monta kertaa mentiin myös ulkomaille kuulomaan, johonkin niin kuin Espanja tai Tunisia tai tällaista, mannekiinit mukaan ja vaatet mukaan ja toimittiin elämään. Pidin siitä, koska se oli vähän niin kuin reportaasi omasta kuvalta, vaikka siinä oli sitten nämä vaatet mukana siinä, niin itse niin suunnitella se taustan, ja kun mä kuvasin taas ulkona, ja valot ja kaikki, ja se joku sellainen just niin kuin Tunisia ja sellainen, niin se oli kumminkin määrätyllä tavalla eksotiikkaa. Mä aina en yrittänyt olla ihan alusta alkaa vaan kai. Ehkä joskus saanut jotain palkintoa, jotain ihmisiä.